Minä olen söpö kissa. Kissa. Kato miten söpö kissa. Kiva. Koira. Koira. Transformere. Näette. Latellinen. Oho. Paras. Hän lähti vauvalla kyllä sellaiset paskat. Housuspuussa kaikkialla. Tästä näitä jotain muutakin. Kenties. Ei se kannaa hakkaamaan se juttu. Kohta. Mitä on? Nyt tulee ehtinyt vaikka tappelu. Final back, ne iskut mun heihin. Ota nyt hetki. Hei. Every kid on my street has a dog, but I am the only one with a talking dog. My friends don't believe me, but I told them that I sent them an email to prove it. With Crazy Talk, my best friend can tell everyone that he's got something to say. Crazy Talk is awesome. You just watch the photo come to life. Now I'm the coolest kid in school, and my dog is getting more email than me. Crazy Talk makes a photo superstar. Ja mitä vittua Toini kuoli. Niin, tämä videon pääasia oli se, että tämä koira tässä näin opettaa sitä miten pystyy mukavasti sitten muuttamaan asioita jossakin sivustoilta, mutta se ei tule sitten pysymään ikuisesti. Ei mä hakkaan tän jampannaa. Janta! Ei voi ottaa se pois. Niin toi. Valitkaa sellainen sana, maalatkaa se sitten sillä saatanan oikealla klikkauksella alin niistä valikoista, klikatkaa sitä ja sit siitä vaan hakkaa vaan edempään vittu opeta. Saatana. Vähän niinku minua opetettiin. Käytännön opetusta. Mitä turpaa? Sinä olet. Onne. Ai se on vielä